Tällä kertaa haluamme tietää, kuinka monta päivää, kuinka pitkä aika on kahden eri päivämäärän välissä. Aloitamme tästä Neil Armstrongin ensimmäisestä kuun kävelystä 16.7.69. Tänään on 15. päivä lokakuuta, jos en halua kirjoittaa tätä manuaalisesti, voin antaa tälle funktion. Eli nyt ja sulkeisiin. Ja tämä antaa suoraan tämän päivän päivämäärän. Jos haluan tietää desimaaliarvoissa kuinka monta vuotta, kirjoitan vuosi.osa, aloituspäivä, puolipiste, lopetuspäivä. Ja tulokseksi 45 ja risat. Jos haluan tietää tarkalleen päivien määrän, kirjoitan päivät. Ja tässä päivämäärät ovat toisinpäin, eli ensin lopetuspäivä, puolipiste ja aloituspäivä. Ja tulokseksi 16 527.